Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tervetuloa videokirkkoon. Tänään aiheena on rakkauden laki ja päivän tekstit puhuvat Jumalan tahdon täyttämisestä. Tiedämme kyllä Jeesuksen ohjeet kaikkien lähimmäisten rakastamisesta, mutta niiden toteuttaminen hukkuu usein omien tarpeidemme ja elämän kaikenlaisen taustahälyn alle. Oma arkikin on täynnä haasteita. Usein mieltä painavat moninaiset huolet ja omasta ja läheisten elämästä. Ja kun en omien läheistenkään rakastamisesta saa 10 pistettä ja papukaijamerkkiä, miten löytäisin itsestäni rakkautta vielä niitäkin lähimmäisiä kohtaan, joiden seurassa niskakarvat pörhistyvät ja keho tuottaa taistele- ja pakene-refleksin? Tänään tarkastelemmekin itseämme Jumalan tahdon peilistä. Sen kirkas valo paljastaa heikkoutemme, mutta näyttää samalla kuvan epätäydellisenäkin pyhästä ja armahdetusta ihmisestä, jota hän tahtoo ohjata rakkauden tielle. Rakkaus ei tule pakottamalla tai pelottelemalla, vaan se voi tulla vain siitä kokemuksesta, että keinumme itse elämään suuremman rakkauden sylissä. Rukoilemme. Jumala, taivaallinen Isämme, sinulta saamme kaiken hyvän. Anna sen vaikuttaa tahtoomme ja tekoihimme. Opeta meitä ajattelemaan vähemmän sitä, miten muut kohtelevat meitä, ja enemmän sitä, miten itse toimimme. Auta meitä unohtamaan loukkaukset ja opeta sovittelemaan. Muistuta siitä, että kuulumme yhteen kaikkien ihmisten kanssa, koska olemme kaikki sinun luomiasi. Herra, tätä rukoilemme Jeesuksen Kristuksen tähden. Aamen. Jaakobin kirjeen luvusta 2. Jos te noudatatte lain kuningaskäskyä niin kuin se Raamatussa on, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, te teette oikein. Mutta jos te erottelette ihmisiä, te teette syntiä, ja laki osoittaa teidät rikkojiksi. Sillä se, joka muuten kaikessa noudattaa lakia, mutta rikkoo sitä yhdessä kohdassa, on syypää kaikilta kohdin. Hän, joka sanoi, älä tee aviorikosta, sanoi myös, älä tapa. Vaikka siis et teekään aviorikosta, olet lain rikkoja, jos tapat. Vapauden lain mukaan teidät tuomitaan, pitäkää se mielessänne, mitä puhutte tai teettekin. Joka ei toista armahda, saa itse armottoman tuomion, mutta joka armahtaa, saa tuomiosta riemuvoiton. Palasin toissapäivänä rippikoululeiriltä Vehmaan Keiteleen rannalta. Opettaessani 10 käskyä jaoin oppilaille vihreät ja punaiset kortit, joiden avulla he voisivat ottaa kantaa esittämieni väitteiden totuuteen. Alussa sanoin, että varastaminen on väärin ja näin edessäni vihreän korttimeren. Kun sitten muuntelin hieman kysymystäni, ilmeni, että moni arvioi varastamisen oikeutusta sillä perusteella, ketä varastaminen hyödytti. Jos varastamisen avulla saattoi helpottaa omien läheisten elämää, se oli oikein. Vihollisen hyväksi varastamiselle ei vihreä lappumeri liehunut. Vastaukset olivat inhimillisiä ja ymmärrettäviä. Näin ihmismieli toimii.
Ajattelemme useimmiten ensin itseämme ja läheisiämme ja vasta sen jälkeen muita. Tämän pyhän teksteissä Jeesus kuitenkin haastaa luontaiset vaistomme. Rakasta kaikkia lähimmäisiäsi, myös vihamiehiäsi. Käännä toinen poski sille, joka lyö sinua. Anna omastasi jokaiselle pyytäjälle. Jos joku vie omaisuuttasi, anna hänelle vielä lisääkin. Rukoile niiden puolesta, jotka parjaavat sinua ja koettavat vahingoittaa sinua. Ja sitten kaiken tiivistys, kultainen sääntö. Tee jokaiselle niin kuin tahtoisit itsellesi tehtävän. Ohjeistus on selkeä, mutta käytännön toteutus tuntuu ontuvan. Jollain tapaa Jeesuksen sanat eivät edes vastaa yleistä oikeustajua. Nykyään puhutaan paljon erilaisista kuplista, joita on esimerkiksi sosiaalisessa mediassa. Kuplan muodostavat samoin ajattelevat, riittävän samanlaiset arvot ja saman kokemuspiirin omaavat ihmiset. Omaa kuplaa on helppo ymmärtää, mutta rakastanko myös niitä, jotka eivät kuulu omaan kuplaani? Niitä, joilla on väärät mielipiteet ja asenteet, tai joiden elämäntyyliä en hyväksy. Entä annanko Jeesuksen ohjeen mukaan jokaiselle pyytäjälle, vaikka tietäisinkin lahjani menevän väärin tarkoituksiin? Antaisinko periksi sille, joka kohtelee minua epäoikeudenmukaisesti ja väärin? Vai onko niin, että osaan lähtökohtaisesti osoittaa rakkautta vain niille, joiden kanssa nautin teetä ja sympatiaa? Pyyteetön rakkaus, johon Jeesus meitä haastaa, kun ei perustu siihen, että sen kohde herättäisi välittömän auttamishaluni, vaan siihen, että tuo lähimmäinen kaipaa apua. Se ei ole tunteiden, vaan tahtomisen rakkautta. Se ei anna saamisen toivossa, ei kaipaa itselle palkintoa, eikä valikoi kohteekseen ihmistä, josta pidämme tai jota arvostamme. Sen puhtain muoto on Jumalan armo meitä kohtaan. Hän rakastaa meitä valtavalla rakkaudellaan, vaikka rikomme jatkuvasti häntä vastaan. Martti Luther sanoi 500 vuotta sitten ajatuksen, jota usein mietin. Jumala ei tarvitse meidän töitämme eikä hyviä tekojamme, vaan osoittaa meidät lähimmäisen luo, että tekisimme hänelle sen, mitä haluamme tehdä Jumalalle. Elämä on annettu meille rakastamisen tehtävää varten. Jeesus ei niinkään käske meitä tuntemaan rakkautta, vaan osoittamaan sitä auttamalla, kantamalla vastuuta ja antamalla tukeamme. Vihamiehen rakastaminen on kuitenkin lähes mahdotonta. Joskus parhaana hetkenä voi ehkä onnistua sopertamaan pinnallisen rukouksen epämieluisan henkilön puolesta. Siksi Jeesuksen ohjeet ovat niin radikaaleja. Hän ei lähetä meitä kulkemaan kultaista keskitietä, vaan noudattamaan kultaista sääntöä. Se vaatii meiltä sitä, mitä meillä liian vähän on, eli pyyteetöntä rakkautta. Rippikoululeirillä teimme rukoushelmet, jotka alkoivat ja loppuivat suureen kultaiseen Jumala-helmeen. Hän on kaiken alku ja loppu, ja uskon maailmassa kaikki alkaakin suhteestamme Jumalaan. On vaikea luopua omasta kuplasta, ellei Jumalan rakkaus ensin sulata sydäntäni ja anna voimaa kohdata myös se lähimmäinen, jonka seurassa luontainen vaistoni nostaisi kytkintä. En löydä Jumalaa moralismin tai sääntöjen noudattamisen tietä. Sen sijaan Jumalan rakkaus voi murtaa itsekkyyden otteen elämässämme ja ohjata meitä toistemme luo. Jumalan antamien sääntöjen tärkein tehtävä on osoittaa meille, ettemme noudata niitä, ettemme jaksa, emmekä usein haluakaan siunata vihollisiamme ja ottaa toisen tarpeita omaksemme. Ja kun me ymmärrämme tämän, avautuu meihin tilaa armolle. Silloin kädet tyhjenevät ja Kristus saa meissä mahdollisuuden. Ehkä me silloin voimme nähdä Kristuksen myös toisessa ihmisessä, hänessäkin, jota aikaisemmin vierastimme.
Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Jumala, käännymme sinun puoleesi. Pyydämme, katso meitä. Katso niitä pieniä, jotka on vastikään kastettu. Katso avioliittoon aikovia. Katso niitä, jotka ovat kuolleet ja niitä, jotka surevat. Käännä lempeä katseesi meidän puoleemme, tämän maailman puoleen. Elämämme kipuihin ja kärsimyksiin, toiveikkuuteen, riemuun ja pettymyksiin. Rukoilemme sinulta rohkeutta ja kestävyyttä kohdata oma ja toistemme hätä, keskeneräisyys, hyväksynnän nälkä, pelko ja kaikki se, mikä saa meidät suojautumaan toisiltamme. Kaikki se, mikä saa meidät pitämään toisiamme vieraina ja jopa vihollisina. Auta meitä. Käännymme puoleesi yhdessä niiden kanssa, jotka ovat pyytäneet seurakunnan esirukousta. Jumala, käännä meidän katseemme oikeaan suuntaan. Auta meitä näkemään, mitä toinen tarvitsee ja mitä meillä on antaa. Auta meitä olemaan erottelematta ihmisiä. Auta meitä luottamaan, että rakkautesi on totta, niin että uskaltaisimme elää sinun seuraajinasi, armosi varassa. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.